Böö ja tervetuloa Audi A6 e-tronin kyytiin. Ja tämähän on nyt sitten vähän tällainen herraskaisempi kulkine. Niin kuin varmaan kuulette äänestä, niin tämähän on myös aika hiljainen. Tämä Audi A6 e-tron, niin tämähän käyttää käsittääkseni aika lailla samaa tekniikkaa kuin sitten tämä Q6 ja Porsche Macan. Eli tässä on nyt 800 voltin akkujärjestelmä ja muutenkin teknisesti pitäisi olla aika kehittyneitä Volkswagen Groupin tuotteita ja silti tässä ei kyllä ihan kaikki toimi niin kuin pitäisi. Tuntuu, että tässä on vähän laadullisia ongelmia, mutta myöskin sitten vähän sellaisia softalasten tauteja, joita nyt ei kuvittelisi enää olevan Volkswagen Groupin tuotteissa, koska nyt on sähköautoa kuitenkin tehty sen verran kauan. Vähän puutteita löytyy. Huolehdittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Mutta aloitetaan se ensin tuosta ulkonäöstä ja sehän on kyllä kohdallaan ja hyvin tunnistettavaa Audia ja nyt on todella pitkästä vaunusta kyse ja erittäin linjakas sukkulamainen ulkonäkö, niin sehän kieli jo siitä, että kulutus pitäisi olla aika kohdallaan, vaikka auto onkin aika iso kokoinen ja se on tosiaankin ihan kohtuullisen hyvissä lukemissa. Taas jos aloitetaan keulasta, niin taas siellä on nämä ajanmukaiset, ajalle tyypilliset viirumaiset päivän ajovalot ja sitten siinä alla on sellaiset kaukalomaiset varsinaiset ajovaloumpiot. En nyt ehkä ihan hirveästi taas käytännöllisistä syistä pidä siitä kaukalomaisesta umpiosta, mutta hyvä puoli siinä on, että sieltä löytyy myös pesurit. Että tässä on monta sellaista pientä juttua, jotka josta nyt joutuu sitten Audis maksamaan, mutta ne tekee myöskin sen sellaisen premium-fiiliksen tähän autoon. No ehkä sitten toinen tähän kohti mainittavan arvoinen juttu on esimerkiksi nuo ovet, jotka on niin sanotut imuovet, eli kun sen jättää pikkusen rakoselleen, niin se lukkomekanismi, siellä on ilmeisesti joku sähköinen moottori, joka sitten vetää sen oven ihan kiinni automaattisesti. Ja kolmas juttu, niin takalasin pyyhkiä toimii tosi hienosti, kun tosta vähän pyyhkäiset takalasi, niin se suihkaisee aina vettä, mutta se vesi tulee sieltä jostain pyyhkiä varresta, niin se ei yhtään pyyhi silloin kuivana sitä ikkunaa. Ja se myös aina tietysti osuu, että jos siellä olisi joku sellainen suutin, niin se ei sitten aina välttämättä osu. Tämmöisiä pieniä juttuja löytyy. No nyt tässä on ovenkahvat ja ihan perinteiset ovenkarmitkin löytyy ja ikkunakarmit, että sikäli ei ole nyt mitään kikkailuja tuossa ulkopuolessa ja hyvä niin. Mutta ei tässä ulkona nyt sinällään mitään merkittävää ihmeellistä ole. Semmonen, mitä nyt monessa muussa ei näe, että toi helmamuovi on maalattu myös korin väriseksi ja sitten siinä välissä on vaan sitä mustaa muovia. Et sillä nyt varmaan saadaan näitä vaakalinjoja lisää ja sitten saadaan vielä vähän linjakkaampi tästä autosta. Tyylikäs ilmestys tää on selvästi, kun tämän kanssa liikkuu, niin tässä on sellaista audimaista presenssiä, niin kuin oli siinä GT e-tronissakin. No nyt tässä on tollaset vähän pienemmät vanteet talvipyörillä. Ne nyt ei ole mun mielestä kovin kauniit, mutta varmasti myös niin kuin energiatehokkaat, koska ne on hyvin umpinaiset. Ja energiatehokkuuteen on nyt sitten ilmeisesti tähdätty näillä kamerapeileilläkin, mutta näistä en voi kyllä antaa kovin hyvää arvosanaa. Siis toi apukuskin puoleen se toimii ihan hyvin, koska sen näytön ja jos siellä olisi se peili, niin niiden välinen ero täältä äkkiä kurkatessa, niin siinä ei ole kovin suurta eroa. Ja myöskin toi peili on nyt toi näyttö on ihan kohti suoraan nyt kuljettajaa. Mutta tässä kuskin ovessa on se ongelma, että ensinnäkin se perinteinen peili olisi aika paljon ylempänä kuin tämä näyttö, niin sitä hapuilee katseella, että missä se nyt on. Ja sitten tämä
näyttö on aika suuressa kulmassa, 45 asteen kulmassa katsojaa nähden, siis kuljettajaa nähden, ja silloin se kapenee se efektiivinen näyttö. No on se tietysti lähempänä kuin tuo apukuskin puoli, mutta se on vähän, että ei meinaa niinku katse löytää sitä näyttöä, ja sitten se on vielä tosi kapea. Ja sitten kolmas juttu, mikä on molemmissa peileissä, niin toi horisontti on ihan vinossa. Siis epäilemättä sitä on varmasti hierottu ja tähän on päädytty, mutta äkkiseltään se vaikuttaa vähän oudolta, että noissa näytöissä se horisontti on vinossa. Mutta ei tuossa ulkopuolella nyt sinällään niinku muuta sanottavaa ole, ja niinku ehkä varmaan kuuluukin, nyt ajetaan 120 kesänopeuksiin, niin hiljainen autohan tää on, että ei kyllä kuulu mitään ylimääräisiä suhinoita eikä jollotuksia. Et miellyttävä matkakumppani siinä mielessä. No sitten kun tullaan tänne sisälle, niin täällähän on tää on mun mielestä nyt niinku aika hyvin vaikuttaa sellaiselle premiumille ja nyt sellaiselle eurooppalaiselle premiumille. Että täällä kyllä niinku viihtyy, ja no on täälläkin nyt vielä ehkä, täällä on tätä kiiltävää mustaa muovia, jota nyt ei ehkä enää toivoisi näkevänsä. Mutta näytöt on näyttävät. Tässä on nyt siis kuljettajalle ja keskinäyttö, niin ne taitaa olla samankokoiset ja todella isokokoiset näytöt. Myös tämä kuljettajan näyttö. Ja ehkä sen takia nyt sitten tämä ohjauspyörä ei tule riittävän. Mä toivoisin, että se olisi vähän alempana. Mutta jos se menisi alemmas, niin se oikeastaan blokkaisi toi pienaton koko näytön, niin se on varmasti vähän rajoitettu sen takia, että tulee tosi lähelle tämä ohjauspyörä, että tässä saa sikäli niin kuin hyvän ajoasennon, mutta mun ensireaktio oli se, että miksei tämä mene alemmas. Mutta veikkaan, että se johtuu nyt tuosta näyttöhommasta. Sitten apukuskille löytyy nyt tästä vielä sitten ihan oma näyttö tonne, mistä voi kans katsoa infotainmenttia. Ja ihan hyvin toimii, siis on ihan sähäkät toiminnot, mutta toi valikkorakenne, niin tää Audin valikkorakenne ei vaan mulle nyt aukee vieläkään. Et se on vähän semmonen sekava, että mä en ole nyt varma, että olenko mä löytänyt esimerkiksi tätä rekuperaatiosäätöä. Täältä se löytyy kuskin näytöstä aina välillä. Nyt mä en taas löydä sitäkään. Tää on jotenkin niin epäintuitiivinen tää kulutus löytyi siitä. Ei. Äsken se sinne tuli, mutta nyt sit ei taas tule. Et jos mä en löydä näitä juttuja, niin miten sitten muutama 10 vuotta vanhemmat käyttäjät sitten löytäisi näitä? No varmaan sitten ohjekirjan kanssa, mutta ei näitä nyt ole aina pysty ohjekirjan kanssa käyttämään. Ja sitten täältä löytyy edelleen tämä vakionopeussäätimen oma 3. viiksi täältä. On siinä omat hyvätkin puolensa kieltämättä, mutta mulla meni nyt tämän reissun aikana. Mä oon siis ajanut, nyt tässä kävin Kokkolassa tällä autolla ja tullut reilu 1000 kilometriä ajettua, niin kyllä aika monta kertaa tuli laitettua vilkku päälle, kun piti laittaa vakionopeussäädintä päälle. Et se on jotenkin, ei taas mun mielenmaisemaa istu, mutta tietysti jos ajaisi tällä vuoden 2, niin kyllä se sitten menisi selkärankaa. Mutta materiaalit täällä on ihan kivat. Tässä on vähän tällaista villakangasta tässä keskikonsolissa. Mutta sitten poutomateriaali on tällainen äkkiseltään katsottuna vähän niin kuin metalliverkko. Sitten tämä ei kuitenkaan ole, tämä on vaan jotain muovia. Sitten se vähän niin kuin epäselväksi, miksi tämä on niin kuin tällaista feikkimetallia. Kun nyt olettaisiin, että Audissa sitten käytettäisiin aitoja materiaaleja. Mutta penkki on taas niin kuin hyvä. Kun Audeissa ei varmaan huonoja penkkejä olekaan, että on kyllä tosi hyvät säädöt ja saa etureunaa säädettyä ja ainut mikä puuttuu niin on jäähdytys. Että kyllä täällä viihtyy. Ehkä toi takapenkin tilat nyt niin kun on ehkä pieni pettymys. Olettaisiin, että siellä olisi niin kun pituussuunnassa enemmänkin polvitilaa, mutta ei nyt kuitenkaan, jos mä nyt oon tähän säätänyt itselleni, niin ei tuo nyt mitään valtavaa tilaa ole. Mutta sitten peräkontissa tietysti, niin kun on pitkä auto kyseessä, niin siellä on myöskin hyvin pituutta sillä tavaratilalla. Ja nyt kun on Farmarista kyse, niin tämä suomalaisten suosikkimalli, niin kyllähän sitten taas litroja sinne on saatu ihan kivasti. No sitten mennään tähän ajettavuuteen, joka on kyllä todella
mukava tällainen matkantekoauto, että ei yhtään harmittanut lähteä kääntää keula kohti Kokkolaa tällä, ja alussa näytti vielä sille, että tällä myös pääsisi ilman välilatausta Vantaalta Kokkolaa. Se on melkein 500 kilometriä ja lähtiessä näytti 550 kilometriä toimintasädettä, mutta sitten kun tuossa moottoritietä ajoin Tampereelle kesänopeuksilla, niin sitten se toimintamatka siitä hyytyi sen verran, että näytti, että muutama kilometri jää vajaaksi. Ja kerran jouduin pikkusen sitten lataamaan, että pääsin sinne perille. Mutta sitten taas kun ajoin sieltä Kokkolasta Heinolaan, niin siinä välissä ei ollut mitään ongelmia. Latasin siellä 9:05 ja kun pääsin Heinolaan mökille, vähän vajaa 400 kilometriä oli matkaa, niin oli vielä sellainen 25% akkuu jäljellä. Eli silloin olisi sitä tietä, sellaista 80-100 tietä, niin sitä pääsisi kyllä sen 500-550 kilometriä tällaiseen kesälämpötila aikaa, mutta sitten jos sitä motari on enemmän, niin sitten se kyllä syö sitä rangea. Ja no nyt hypättiin jo vähän sinne sähköauto-ominaisuuksiin, mutta kyllä tykkään tästä matka-autona. Tämä ilmajousitus tekee tästä kyllä niin lepposan kyydin ja tietysti myös toi pitkä akseliväli ja matala auto, niin silloin nämä korin liikkeet on jotenkin tosi miellyttävät. Tässä ei ole yhtään sellaista epämääräistä tai sellaista pahoinvointia aiheuttavaa. Tämä on tosi rauhallista ja varsinkin kun ajelee tällä komfortilla, niin nyt mulla on individual, niin silloin on erittäin mukava kyyti. Ja ohjaustuntuma on tietenkin hyvä. Sehän säätyy sitten vielä tuosta, jos ottaa Dynamic, niin siitä sitten jäykistyy aika laillakin itse asiassa, jos komforttiin vertaa. Et en ole nyt tietenkään mitään dynaamista ajoa tällä suorittanut. Tästä taisi olla 270 hevosvoimaa, 270 kilowattia, eli pitkälti yli 300 hevosvoimaa. Olisikohan jotain 350-360, että teho on kyllä niinku ihan riittävästi ripeisiä ohituksiakin ja sen puoleen niinku kaikki on kunnossa. Ja sitten tietysti ilma-alustassa on se kiva puoli, että tossakin on nyt mökkitiellä on vähän rospuuttokelit, niin sitten saa sen alustan säädettyä sitten vähän ylemmäs, niin ei tarvitse pelätä mitään pohjakosketuksia. Sitten näihin sähköauto-ominaisuuksiin, niin jos nyt ensin katsotaan kulutusta, niin nyt se on ollut 1000 kilometrin matkalla 19,9. Ja tästä taisi olla joku 93 kilowattituntia akkua, eli silloin se 450 kilometriä pääsee niin kuin kivuttomasti kulkemaan. Ja latausteho pitäisi löytyä nyt sitten 800 voltin järjestelmän vuoksi niin 270 kilowattia. Ja mä kävin nyt tuossa pari kertaa pikalaturilla. Ensimmäisen kerran kävin kylmällä akulla. Se ei ehtinyt kuin ehkä vartin verran lämmittää. Ja nyt siis se esilämmitys toimii vain navigaattorin avulla edelleen. Ja tää on nyt ehkä se suurin puute. Sitä ei oikeastaan mistään näe, että toimiiko se. Onko se kohde nyt varmasti havaittu latauskohteeksi. Olen varma, että nyt molemmilla kerroilla se oli. Mutta ainoastaan täällä on latausvalikossa on lämpömittari, josta voi nyt sitten seurata. Nyt se näyttää esimerkiksi 8 astetta. Sitten siinä toisella latauksella se nousi sinne 25, siis ennen kuin tuli laturille. Et silloin se varmaan toimi, mutta sitten taas oli akku puolillaan, niin se latausteho jäi sitten sen takia vähän vaatimattomaksi. Mutta en ole siis yli 200 kilowatin tehoihin päässyt. Tosin kyllä se käyrä nyt on suht tasainen sinne 80%. Siinä ei mitään suuria romahduksia tapahdu. Tietysti sitten ne yli 80% lataukset, niin ne menee sitten sinne 340 kilowatin tehoilla. Et en ole kyllä nyt missään näistä Q6, Macanissa enkä tässä A6:ssakaan nyt päässyt lähellekään semmosia lataustehoihin, mitä spekseissä lukee. Sen puoleen tää on kyllä edelleen niinku joko mysteeri tai pettymys, en tiedä kumpaa tää nyt sitten enemmän on, että edelleen jos pitäisi niinku pitkää matkaa tehdä nopeasti, niin kyllä mä joku MEB-alustan ottaisin alustaisen
auton ottaisin mieluummin vaikka ID7, että matkantekokyvyn puoleen. Tietysti on tässä vähän isompi akku, mutta toi lataus on noin epävarman tuntusta, niin ei sen varaa oikein voi laskea. Ja sitten latausluukku löytyy taas molemmilta puolilta autoa, niin kuin siinä Q6:ssakin. Tuolta apukuskin puolelta löytyy sitten vaan Type 2 ja CCS sitten kuskin puolelta. Se on ihan kätevä kotilataus hommeleissa. Ja nyt luukku toimii sitten sähköllä, eli sen pitäisi nyt sitten aueta. Ja niin se aukeekin tuosta apukuskin puolelta, mutta tämä kuskin puoleinen luukku, niin se nyt temppuilee. Se ei jaksa aueta kokonaan, että sitä pitää sitten vähän avittaa. Se jää vaan siihen väpättämään. Että semmosia pieniä laatuongelmia tässä on sen luukkuosalta. Ja sitten toinen juttu, että kun käynnistää auto ja lähtee ajamaan, niin täältä kojetaulusta kuuluu joku sellainen natina, ilmeisesti joku ilmastoinnin säätöosa siellä liikkuu ja se vähän natisee. Et vaikka tässä on monta juttua, jotka on tosi laadukkaita, mutta sitten monta tällaista build quality juttua, jotka sitten taas on vähän niin kuin pettymys. Ja sitten taas noista latausluukuista, että kyllä se varmaan se mekaaninen latausluukukin toimisi ihan hyvin. Et sit jos jonkun tällaisen sähköisen ongelman vuoksi jäisi nyt vaikka sit se lataus onnistumatta, niin oliko se sitten sen arvoinen, että maksoit varusteena lisää siitä ja se ei edes toimi tai vikaantuu helpommin. Ehkä mä oon vähän liikaa tällainen perus Fordisti, joka ei osaa arvostaa tällaisia ylimääräisiä herkkuja. Herkkiä herkkuja. No niin, sitten puhutaan hinnoista ja tämän auton autoveroton hinta, siis A6 Avant e-tron Performance, 79 990 €. Ja sitten tässä on varusteita 7 790. Et se hinta ei ole kyllä niinku ihan mahdoton kuitenkaan. Jos nämä nyt kaikki ominaisuudet olisi niinku spekseissä toimisi ja jos toi lataus toimisi niinku varmasti aina yhtä luotettavasti kuin esimerkiksi korealaisilla, se paukuttelee aika lailla niin kuin aina sen yli 200 kilowattia tehoja, niin siinä kohti sitten tämä hinta olisi mun mielestä perusteltu, mutta ja jos nyt vertaa vaikka sitten tätä BMWn i5 takavetosena versiona, niin onhan tämä nyt siihen nähden edullinen. Tämä on kuitenkin neliveto ja tilaa on selvästi enemmän, niin kyllä tässä niin kuin sillai periaatteessa on paketti kasassa ja kohdallaan, mutta nyt ei vielä ihan vakuuta kaikilta ominaisuuksiltaan ja laadultaan, että itse laittaisin tätä rahaa, mutta kyllähän tässä nyt jo saa niin kuin tyylikkään ja linjakkaan ja premium-auton, mutta joku tässä nyt pikkusen vielä niin kuin natisee, eikä nyt ihan pysty suoraan niin kuin antaa sellaista ostosuositusta. Ehkä mä itse ainakin jäisin vähäksi aikaa vielä odottelemaan, että nyt on nimittäin Q4 on jo tullut se akun esilämmitys painikkeella käyttöliittymästä, mutta se onkin MEB-alusta. Että odotan vaan, koska ne nyt tulee sitten tällekin alustalle sitten saatais Makani ja Q6:kin se akun esilämmitys. Mutta jos oot tämän kokoluokan autoa hakemassa, edustavaa isoa sedania tai farkkua, niin ehdottomasti tää kannattaa käydä kokeilemassa. Kyllä tässä niinku tää kyyti on nimittäin, tää on tosi hieno kyyti. Pitkä vaunu ja hieno kyyti. Kannattaa käydä kokeilemassa. Muutama juttu pitää vielä lisätä, kun meinaas unohtua, nimittäin hudi on kyllä tosi hyvä. Siellä on hyvät opastukset ja se on jotenkin sopivan kirkas ja se on tarkka ja jotenkin se vaan on tosi hyvä. Se on myöskin hienot animaatiot siinä, kun nopeusrajoitus vaihtuu, niin se leijuu siitä tuohon alareunaan ja pompsahtaa sitten tuohon näkyviin pidemmäksi aikaa. Se on hieno. Nythän tässä kyllä kävi silleen, että kaikki nuo mun speksit, mitä mä oon sanonut, niin ei pidä paikkansa, koska tää on Quattro-malli. Tuo autotietolomake, jonka mä sain, niin oli väärästä autosta. Ja tää on siis Quattro-malli ja tässä on nyt sitten vähän enemmän tehoa kuin siinä Performance takavedos, mikä piti siis mulle tulla. Eli tässä on yli 400 hevosvoimaa ja
suorituskykyä, olikohan vähän alle 5 sekuntia 0-100 ja varmaan hintaakin on vähän enemmän, että pannaan nekin sitten uusiksi. No niin, korjataanpas vähän näitä teknisiä tietoja. Eli tässä nyt tulee oikeat tekniset tiedot. Siis tämä oli Quattro-malli. Ja tässä on 340 kilowattia maksimiteho launch control moodissa. 315 vakiona. 580 newtonmetriä vääntöä. Kiihtyvyys 4,7 sekuntia. Se on hyvä. Ja mikä on vielä parempaa, niin täällä saa vetää 2100 kilosta peräkärryä. Se on ihan niin kuin sähköautojen kärkipäässä. Ja sitten hintapuoli, eli tähän nyt lähtee tämä Quattro Avant, Acus Avant e-tron Vorsprung Edition e-tron Quattro. Autovertohinta 81 990 ja lisävarusteita melkein 22 000, eli loppuhinta melkein 104 000 euroa. Eli aika samoihin menee sitten sen takavetosen BMW i5 kanssa. Tässä on kumminkin sitten nelivedon, että siihen nähden. Mutta kyllähän se hinta sitten pompsahtaa, että se takavetonen taitaa olla halvimmillaan lähteä sieltä jostain 6-7 niiltä nurkilta. Ja mun mielipiteellähän lopulta ei ole mitään merkitystä, ainoastaan teidän mielipiteellä on väliä, joten käykää koajamassa ja todetkaa itse, että miltä vaikuttaa teidän tarpeisiin. Kyllähän tämä range kuitenkin ja toimintasäde on niinku, tässä kuski tarvii vessataukoja useammin kuin autolatausta. Eilenkin kun tuli sieltä Kokkolasta, niin kyllä siinä täytyy yksi lounastauko tai ruokatauko pitää ja auto seisoi siinä parkissa eikä ladannut, koska ei tarvinnut. Käy kommentoimassa, käy tykkäämässä videosta. Käy tilaamassa kanava, koska mä näen, että edelleen siellä on 60% katsojista ei ole tilaajia. Harkitse myös Bö Plus-jäsenyyden tilaamista, koska sitten saat nämä videot aina ennen muita ja aina välillä myös jotain ekstra materiaalia. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!